Oletko koskaan miettinyt, miten syntyy Virkku Koukkusen huikeat kuosit? Kaikki ihanat kuosimme piirtää designerimme Tiina Kärkäs-Sund. Tiina on ollut aina hyvin luova ja hän rakastaa värejä. Kuosit syntyvät mielikuvituksesta, herkullisista ja raikkaista väriyhdistelmistä, jotka ilmestyvät kuvina ja kuvioina mieleen. Kuviot ja kuosit syntyvät viivasta, joka juoksee, hyppelee ja kertoo tarinaa. Toisinaan kuosi kuuluu selkeästi tiettyyn vaatteeseen jo suunnitteluvaiheessa. Välillä taas kuosi valmistuu ensin ja sitten vasta päätetään, mitä siitä tehdään vai tehdäänkö mitään. Tiina kokee, että kuosit annetaan hänelle ja hän toimii välikappaleena ja ohjaa kuviot, värit ja rytmit näkyviksi. Tehtäväni on saada kiinni ajatuksista ja saattaa ne valmiiksi kuviksi, kuoseiksi ja vaatteiksi ilahduttamaan, rohkaisemaan ja vahvistamaan, kertoo Virkku Koukkusen designeri Tiina Kärkäs-Sund. Virkku Koukkunen, pukeudu sinuksi.